Ja, niin on sua. Kiitoksia. Ja niin kistä. Mitä sä vedät? Kesä. Ruviko tuo panna? Mä lähtän nyt vaatet, laitatko sen vaan Picasso teki esiklikon. Se on vaate. No. Pääs lukkaan ne. Kuule, se on diffulle, mä sinne ka minä vaan. Käsi Lassi Mambaria. Tulina. Nyt me lähdemme linnaan pialle. Ei se kuka. Kalat.
Oh my god. Me käisin poes ostima seda. Chocolate milki. Ja siin ostime šokoladi ka. See maksis 3 euroa, šokolad maksis 2,50.